Se ei ollut ensimmäinen kerta, kun minua yritettiin pelotella pois jutusta. Mutta minä en pelkää mitään. Paitsi ampiaisia. Oli mennyt 5 päivää siitä, kun pikkulintu kävi luonani ensi kerran. Se sanoi, että yksi vielä pienempi tipu oli hävinnyt. Ja jollei joku laittaisi pinoon 60 000 euroa, niin se pieni tipu ei laulaisi enää koskaan. Tiesinhän minä, että katuisin sitä juttua vielä. Minä kadun tätä juttua vielä. Mitä sinä täällä teet? Sitä minäkin mietin. Oletko sinä saanut jotakin selville Martasta? Mitä sinulle on tapahtunut? Kampasin kovaa. Juoppo. Pikkulintu. Joku. En tiedä vielä kuka. Siinä on. Minä en halua nähdä sinua enää. En minä tarvitse mitään kipurahoja. Minä tulin vain kertomaan, että joku yrittää pelotella minut ulos jutusta. Se on turhaa. Minä sanon sinut irti. Miksi pikkulintu ei enää halunnut laulaa minulle? Haistoin heti, että jotakin oli vinossa. Päätin mennä sisään ja... Mikä klisee. Se ei ollut ensimmäinen kerta, kun minua yritettiin pelotella. Hetkinen. Tolvanen. Sen nimi on Tolvanen. Sinne. Miksi ihmeessä? No nyt se on täällä. Nyt mennään! Minne? Sano sinä! Anna anteeksi. Minulla ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin yrittää saada sinut luopumaan jutusta. Se sanoi, että tappaa Martan, jollet sinä häivy. Ole hiljaa. Hyvä kappale tämä. Hyvää iltaa. Hän. Tuon äänen tuntisin missä tahansa. Olisi pitänyt tietää, että vanhalla vastustajalla oli näppinsä. Hiljaa. Mitä hittoa?
Et sinä ole täällä ainoa, joka saa puhua ilman, että huulet liikkuvat. Kun minä sain selville, että sinä olet tämän jutun päällä, ymmärrät varmaan yhteisen historiamme tuntien, miksi annoin hänen houkutella sinut tänne. No miksi et ammu minua sitten? No ei ole aseenkantolupaa. Se on käsityötä. En ollut nukkunut 2 päivään, mutta mitä luultavimmin olin elossa. Tämä putosi sinulta, kun taistelit sen hirviön kanssa. Pikkulintu oli hyvin kiitollinen, kun pelastin hänen siskokultansa ampiaispesästä. Luuletko, että voisimme kestää? Sinä ja minä. Ei, pikkulintu. Minun tulevaisuuteni. Se on käsityötä.